Ensimmäisenä vuonna rokotetta tarjotaan tosiaan kaikille 1,5–11-vuotiaille lapsille, jotka eivät ole sairastaneet vesirokkoa. Ja rokote on ilmainen ja rokotukset tosiaan käynnistyy 1.9. eli huomenna. Ja kaikki nämä lapset, jotka kuuluu tähän ryhmään, niin heidän pitäisi saada se rokote, ensimmäinen annos siis noin vuoden kuluessa. Ja aloittaa voi tosiaan heti, kun rokotteita on. Ja oikeastaan yksi tärkeä asia on se, että tämä rokotteen kelpoisuusaika on kohtalaisen lyhyt ja se vaatii ehdottoman kylmäsäilytyksen. Eli niitä rokotteita ei kannata tilata suuria määriä, eli maltillisia määriä vain. Lisäksi se rokote, kun tulee vähitellen maahan, koska tämä ohjelma on tarkoitettu pyörimään nyt vähitellen, niin senkään takia niitä rokotteita ei saisi hamstrata, että niitä riittäisi kaikille. Ja isoihin joukkotapahtumiin se rokote ei todellakaan alussa ainakaan riitä. Ja tämän ohjelman rahoitus, miten tämä ohjelma toteutetaan, niin se on sovittu niin, että kuntien ei tarvitse järjestää mitään isoja nopeutettuja rokotuksia tai isoja joukkorokotuksia, vaan sitä toteutetaan näiden normaalien ikäkausitarkastusten myötä. Paikallisesti voidaan kuitenkin päättää, miten toimitaan. Että jos halutaan joitain järjestelyjä tehdä, niin niitä voi tehdä näiden rokotemäärien sallimissa rajoissa. Ja sitten voi olla tämmöisiä erityistilanteita, joilla halutaan rokottaa etupainotteisesti. Esimerkiksi on joku vakava sairaus perheessä ja halutaan sitten tämmöisen lapsen ympäriltä rokottaa muita lapsia. Niin kaikki tällaiset järjestelyt ne on ihan paikallisen harkinnan mukaan. Ja tässä on muistutus edelleenkin taas siitä, että valtaosahan rokotuksista tapahtuu neuvoloissa. Että mitä pienempi lapsi, sitä suuremmalla todennäköisyydellä vesirokko on vielä sairastamatta. Ja neuvoloihin on varattu tämän vuoden kuluessa noin 200 000 annosta. Ja kouluissa rokotettavia on paljon vähemmän. Että noissa vanhemmissa lapsissa, eli 10- ja 11-vuotiaissa, niin siellä pitäisi olla enää noin 5%, eli 1/20, joka ei ole tautia sairastanut. Ja sinne on annoksia varattu se 30 000. Mutta tässä tärkeää on muistaa, että nämä koulurokotukset, vaikka niitä on vähän, niin ne on tärkeitä, koska nämä lapset on jo ohittaneet sen todennäköisen vesirokkoon sairastumisiän ja ovat kovaa vauhtia kasvamassa nyt isoiksi ilman sitä vesirokkoa. Eli nämä lapset on riskissä saada vesirokko aikuisena, joka on sitten paljon vaarallisempi tauti. Eli nämä koulurokotukset on hyvin tärkeät. No kenelle? Jälleen on tullut kysymyksiä siitä, että kuka oikeasti on oikeutettu tähän ohjelmaan. No vesirokkorokotetta tarjotaan tässä ohjelmassa 2006 syntyneille lapsille, eli ne, jotka on syntyneet 1.1. tai 2006 tai sen jälkeen. Ja syksyllä nämä lapset pääsääntöisesti on viidennellä luokalla. Jos on aloittanut koulun vuotta aikaisemmin kuin muut lapset, niin on kuudennella luokalla ja on silloin oikeutettu tähän ohjelmaan. Lisäksi, koska me on viestinnässä käytetty tätä 1,5–11-vuotiaat, niin jos siellä nyt, kun koululla rokotuksia suoritetaan vaikka marraskuussa ja siellä on vielä 11-vuotias lapsi, joka ei ole kuitenkaan viidennellä luokalla, vaan on kuudennella, niin hänetkin saa rokottaa. Juuri sen takia, että ei tarvitse tästä ruveta riitelemään, mutta tämä 11-vuotias, pääsääntöinen kohderyhmä on viidesluokkalaiset, mutta koska viestinnässä on käytetty 11-vuotiaista, niin 11-vuotiaitakin saa rokottaa, jos juuri silloin, kun niitä koulussa niitä rokotuksia annetaan, niin siellä on vielä näitä muitakin 11-vuotiaita lapsia. Ja alaikäraja neuvolassa, meillähän on tämä rokote nyt siinä 1,5 vuoden kohdalla, niin se ei ole tietenkään ehdoton. Tämä valmiste on rekisteröity 9 kuukauden iästä alkaen. Että jos siinä on jotain käyntejä, seurataan kasvua tai on jotain muita käyntejä ylimääräisiä järjestetty, niin toki sen voi antaa niilläkin. Vuoden iässäkin voisi antaa, mutta kun siellä on tällä hetkellä jo 3 rokotetta, niin sen takia tätä suositellaan, että annettaisiin 1,5 vuoden iässä. No sitten siellä kouluissa, niin kaikilta vanhemmilta tulisi kysyä, siis kaikkien lapsen osalta pitäisi selvittää, onko vesirokon sairastanut. Ja tieto siitä, että ei ole sairastanut riittää, että ei tarvitse testata. Ja jos on epävarma, niin silloin suositellaan tätä rokotetta. Ja tämän kyselyn voi tehdä oikeastaan millä tavalla tahansa, mutta me olemme tänne verkkosivuille nyt laittaneet
kaavakkeen, jonka voi liittää joko tämmöiseen Wilma-järjestelmään tai johonkin muun sähköiseen järjestelmään tai sitten tulostaa ja laittaa lapsen mukana kotiin. Mutta nämä kysymiset on tärkeitä, koska siinä selvitetään juuri sitä sairastamishistoriaa ja sitten aikaisempia rokotuksia, että jos niitä on tullut, esimerkiksi yksi kappale ja ottaa nyt toisen, ja sitten myös se toimii rokotuslupana. Tässä on meidän itse asiassa tämmöinen, meillä on nyt jo parempikin, tämä ei enää ole voimassa. No sitten, mitä tämän vuoden jälkeen, sitä kysytään paljon. Ja tämäkin oikeastaan kertausta, tämä tuli jo siinä edellisessäkin webinaarissa, eli ne lapset, jotka on nyt tänä syksynä tai tänä vuonna alle 6-vuotiaita, niin saavat sen tehosteen 6 vuoden iässä sitten 6-vuotisneuvolassa, ja ne, jotka on 6-vuotiaita ensimmäisen annoksen saadessaan tai vanhempia, niin saavat sitten 12 vuoden iässä, eli siellä 6. luokalla. Ja nyt sitten, jos on annettu jotain annoksia esimerkiksi omalla kustannuksella, niin pienin suosteltu annosten väliaika on se 3 kuukautta. Pysyvä rokotusohjelma sisältää 2 annosta, eli 1,5 vuoden iässä on se vesirokkorokote. Ja sitten 6 vuoden ikään me tullaan todennäköisesti saamaan ehkä jo loppuvuodesta niin yhdistelmärokotetta. Eli 6 vuoden käynnillä on tällä hetkellä MPR-rokote. Ja jos me pystytään saamaan tämä yhdistelmärokote, niin sitten siinä on vain yksi pistos, jossa tulee siis MPR-rokote sekä vesirokko mukana. Eli silloin se on tämmöinen MPRV-rokote. Mutta tätä voidaan tietenkin käyttää vain 6 vuoden iässä, koska siellä on se MPR-rokote. Et sitä ei kannata antaa 7-vuotiaalle, joka on juuri 6-vuotiaana saanut sen MPR:n. Ja tuohon 1,5 vuoden ikään me tätä yhdistelmärokotetta ei oteta, koska se aiheuttaa jonkin verran enemmän kuumekouristuksia juuri tuossa 1,5 vuoden tai vuoden iässä annettuna. Niitä kuumekouristuksia ei 6 vuoden iässä sitten enää sillä tavalla tule. Eli nämä oli taas tätä kertausta, tämä on meidän esitteessäkin. Ja tosiaan vesirokkotautina, ihan tavallisenakin tautina, niin se sisältää sen 200-500 rakkulaa. Eli on aikamoinen koettelemus lapselle ihan pelkästään se vesirokkokin. Rakkulat kutisee iholla ja kirvelee limakalvolla. Ja sairaus kestää noin viikon ja vaatii yleensä noin viikon poissaolon myös. Mutta miksi tämä rokote varsinaisesti tulee rokotusohjelmaan, on nämä jälkitaudit. Ja niistä yleisin on tämä laaja ihon alaiskudoksiin etenevä bakteeritulehdus, joka sitten monesti vaatii jopa kirurgista hoitoa, eli sinne tulee semmoinen lihansyöjäbakteeri. Ja tosiaan tämä sama virus aiheuttaa vyöruusua. Ja tämä kuvaa myös sitä meidän esitteestä. Mä käyn sitä ihan hiukan läpi, jos siitä tulee nimittäin kysymyksiä. Tuossa keskellä on tämä tällä vasemmalla puolella vesirokko jälkitautina. Esiintyy joskus pahoinvointia, kävely on jonkin aikaa haparoivaa ja puhe epäselvää. Tällä oireella haetaan tässä semmoista kuin pikkuaivoataksia. Se on tyypillinen vesirokon jälkioire. Sitä tulee noin 1/1000 sairastunutta lasta. Ja se on tämmöinen pikkuaivoista johtuva. Ja se ataksia-sana tarkoittaa oikeastaan, että mennä rikki. Eli siinä se joksikin aikaa se kävelykyky menee huonoksi ja puhe epäselväksi, ja se on yleisesti palautuva oire. Mutta tämä on semmoinen yleisesti aika pelottava oire, mikä vesirokko on tyypillinen jälkitauti. Ja sitten toinen, tämä ohimenevä verenvuototaipumus, niin se tarkoittaa, että verihiutaleiden määrä tosiaan väliaikaisesti laskee. Semmoinen trombostopenia, nimeltään tämä tautitilanne, niin sitähän voi esiintyä muidenkin infektioiden jälkeen ja on joskus kuvattu MPR-rokotteen jälkeenkin. Eli nämä on nämä, mitä me ollaan tähän kuvaan laitettu. Ja tosiaan raskaana oleville vesirokko on vaarallinen sen takia, että siitä voi tulla se vesirokko-keuhkokuume, jolloin niitä rakkuloita tavallaan tulee sinne keuhkoihin ja näin estää hengitystä. Ja se on raskaana olevalla hyvin nopeasti etenevä ja hengenvaarallinen ja vaatii aina sairaalahoidon. Ja sitten sikiovaurioita voi tulla siinä alkuraskaudessa. Tyypillistä on semmoinen hyvin vakava synnynnäinen vesirokko-oireyhtymä, johon kuuluu raajojen epämuodostumat ja älyllinen kehitysvamma, pahat ihovauriot. Ja tosiaan lähellä syntymää sitten se vauva, jos äiti saa sen vesirokon lähellä syntymään, niin se vauva ei ehdi saada äidiltä niitä suoja-aineita, joita se äiti tuottaa, vaan se vauva syntyy sitten hyvin suojattomana ja saa itse kovan taudin todennäköisesti. Eli näitä jälkitauteja tällä kuvalla tässä halutaan kuvata. No sitten vielä rokotteesta.
Se tosiaan voidaan antaa 9 kuukauden iästä alkaen ja sisältää okaviruskantaa, niin kuin nämä kaikki, tai tämä toinenkin rokote. Ja jos on saanut tosiaan tällä toisella rokotteella ensimmäisen annoksen, niin voi käyttää aivan hyvin nyt tätä ohjelmaan hommattua rokotetta. No sitten, kuinka tehokas se rokote on, sitä kysytään jonkin verran. Eli rokotetuista käytännössä 100% saa rokottamattomista käytännössä 100% saa elinaikanaan vesirokon. Ja näistä rokotetuista ajatellaan, että jonkinlainen alttius kovassa altistuksessa saada vesirokko, niin sinne jää noin 7. Eli 93% suoja vesirokkoa vastaan 2 annoksella. Mutta tämä luku tulee tehotutkimuksista, eli se tarkoittaa, että vesirokkovirusta on koko ajan ollut liikenteessä, koska nämä tehotutkimukset on tehty silloin, kun vesirokkorokote ei vielä ole ollut laajassa käytössä. Eli se tarkoittaa, että nyt kun paljon rokotetaan, niin vesirokkoviruksen kierto vähenee, eli ei nuo 7 tule sitä vesirokkoa käytännössä saamaan, mutta se, eli tämmöinen rokote, se on erinomaisen hyvä rokote. Ja rokottaminen estää vakavat taudin muodot käytännössä kokonaan. Ja tämä on myös meidän siitä esitteestä, ja tässä ehkä semmoinen, miksi me on laitettu tähän esitteeseen nämä lauseet, tässä on tämä, että maissa, joissa vesirokkorokotusten kattavuus on korkea, lapset eivät kuole vesirokkoon, eivätkä joudu sen takia sairaalaan, lieväkin vesirokko on näissä maissa harvinainen. Niin tämä on ehkä se ydinviesti tässä kohtaa. No sitten rokotteen turvallisuudesta vielä kertaus. Eli rokotte on terveelle lapselle turvallinen, mutta sitä ei voi antaa immuunipuutteiselle. Rokotteessa on elävä virus, ja silloin se vaste, mikä rokotteella saadaan, niin se on tavallaan, kun saisi hyvin pienen määrän hyvin huonoa vesirokkovirusta, eli saisi semmoisen hyvin pienen tartunnan. Eli se tapa, millä rokote vaikuttaa, on hyvin luonnonmukainen. Siinä ei ole tehosteaineita, että sillä elävällä heikennetyllä rokotteella tuotetaan samanlainen immuunireaktio kuin minkä tauti aiheuttaisi. Mutta koska siinä on elävä virus, niin se voi aiheuttaa hiukan vesirokon tyyppisiä oireita. Eli se ei sitten jää aivan oireettomaksi se rokoteviruksella aiheutettu tauti. Eli noin joka 5, eli 20% saa jotakin kipua siihen pistopaikalle. Se nyt yleisesti liittyy siihen pistämiseen. Joka 8 saa kuumetta. Siinä on yleisesti itämisaika, noin viikon päästä. Ja sitten on joka 20 rokotettava saa muutaman vesirokkorakkulan. Eli tavallaan se vesirokkovirus tulee siihen iholle, se rokotevirus. Rakkuloita on tosiaan, sanotaan, että 3-5, ja ne on siinä pistopaikan lähellä. Ja koska tämä rokote sisältää elävän viruksen, niin sitä ei voi antaa immuunipuutteisille. Ja siitä meillä on siellä verkkosivulla erikseen ohjeita. Ja tässä on olen kirjoittanut tähän, että ne kannattaa sieltä lukea ja vaikka printata, että sitten kun tulee sellainen tilanne, että rupeaa miettimään, että voiko se rokotte antaa vai ei, niin siitä löytyy niitä ohjeita. Jos lapsella on esimerkiksi syöpätauti tai siihen joku muu vakava tauti, elinsiirto tai joku muu, että immuunipuutos, immuunitilanne, eli puolustuskyky ei ole ihan terve, niin silloin yleisesti myös se hoitava lääkäri on se, joka viime kädessä päättää, kannattaako se rokote antaa. Valmiste on tosiaan ollut käytössä yli 20 vuotta Yhdysvalloissa rokoteohjelmassa ja annettu noin 200 miljoonaa annosta juuri tätä valmistetta, joka meillä on käytössä. Eli mitään yllätyksiä me ei tästä odoteta. Ja tässä näköjään se sama onkin tämmöisenä kuvaana. No sitten vesirokkovirus on sukua näille herpesvirukselle, joka aiheuttaa esimerkiksi huuliherpestä, eli sillä on samoja taipumuksia, me ei päästä siitä viruksesta, tästä vesirokkoviruksesta kokonaan eroon, vaan se jää tuonne selkärangan molemmilla puolella oleviin hermokanglioihin tai hermotumakkeisiin sen jälkeen, kun vesirokko on sairastettu. Ja sitten sieltä noin, sanotaan, että noin joka kolmannella ihmisellä sitten elinaikanaan tulee esiin vyöruusuna. Ja tässä on tämmöinen jonkinlainen yleisyysesimerkki, että jos 1000 ihmistä elää 85-vuotiaaksi, niin puolet heistä ehtii sairastaa yhden vyöruusun, 10 saa 2 kertaa ja 1 ihminen saa jopa 3 vyöruusua.
Veruso on hyvin kivulias rakkulatauti, joka esiintyy aina vain paikallisesti jollain ihoalueella. Ja tämä vesirokkorokotus vähentää myös vyöruusun riskiä. Eli tämä on tavallaan tämän rokotteen jonkinlainen sivutuote. Tätä rokotetta ei ole kehitetty alun pitäen niinkään vyöruusua vastaan, vaan vyöruusua vastaan on oma rokote, jota käytetään sitten vanhemmalla iällä. Mutta tiedetään, että tämä rokottaminen myös vähentää vyöruusua. Ja se vyöruusun riski rokotetuilla verrattuna näihin, jotka on sairastaneet luonnontaudin, niin se on noin 80% pienempi. Ja tässä on tämmöinen kuva siitäkin. No sitten, nyt on näitä kysymyksiä ja vastauksia. Tässä on joitain kysymyksiä, tuli aika aikaisessa vaiheessa ja niihin on tässä vastauksia. Sitten loppuja toi Niina tässä sitten vielä kysyykin. Mutta sitten mä näytän vielä tässä, että meillähän on tämä verkkosivusto, jossa on ohjeita lasten ja nuorten vesirokkorokotuksen toteutukseen. Niin täällä on vielä erityisesti sitten tehty tähän vasempaan palkkiin, vasemmasta palkista, missä tuo violetti neliö on, niin siitä aukeaa nämä ohjeet. Mutta sitten tuolla oikeassa palkissa on tuo vesirokkorokotuksesta kysyttyä, niin siellä on sitten myös niitä kysymyksiä ja vastauksia. Että nämä kannattaa käydä katsomassa. Ja sitten myös täältä löytyy tämä vesirokkorokotusten vasta-aiheet ja varotoimet. Eli hoitava lääkäri ottaa kantaa, ja tämä löytyy myös tästä tosiaan tästä oikeasta palkista, sen ohjeita lasten vesirokkorokotukseen, niin sen alta. Että se kannattaa käydä katsomassa. No niin, sitten yleinen kysymys. Kannattaako nyt ottaa tehoste, jos on rokotettu yhdellä annoksella? THL suositteli, niin kuin tässä sanotaan, että THL suosituksen mukaisesti aiemmin suositeltiin vain sitä yhtäkin annosta, niin riittääkö se nyt vai täytyykö ottaa se toinen? Yhden annoksen ohjelmasta tiedetään, että noin joka viides yhden annoksen saaneista voi sairastua lievään vesirokkoon siitä, vaikka on saanut sen yhden annoksen. Ja jos on käynyt niin, että sen yhden annoksen saatuaan on sairastunut lievään vesirokkoon, eli on tullut vesirokkorakkuloita, niin silloin on tietenkin sitä luonnon immuniteetti loppujään, eli silloin ei tarvitse rokottaa. Ja nämä muutkin rokotetut on voineet saada viruksen kierron myötä luonnon tehosteita, mutta kun me ei siitä tiedetä, niin nyt kaikkia niitä, jotka on saaneet vain yhden annoksen, eivätkä ole sen jälkeen vesirokkoa sairastaneet, niin suositellaan omalla kustannuksella ottamaan se toinen annos. Nimittäin tässä kysymyksessä on tosiaan, että jos on yli 11-vuotias, mutta jos on tämän ohjelman ikäinen tai niin, että kuuluu tähän ohjelmaan, eli on vielä tällä hetkellä nyt 11-vuotias, niin voi tässä ohjelmassa, tai nuorempi, niin voi tässä ohjelman rokotteista tietenkin ottaa sen tehosteen. Että ei tarvitse sitä sitten hakea enää omalla kustannuksella. No sitten tässä on tämmöinen toinen kysymys, että jos lapsi on saanut yhden annoksen rokotetta vaikka 2-vuotiaana, eikä ole todettu myöhemmin vesirokkoa, niin onko hän oikeutettu saamaan kansallisen rokotusohjelman puitteissa tehosterokotuksen ja missä iässä se annetaan? Kyse on nyt 7-vuotiaasta lapsesta. Eli tämä on oikeastaan se vähän sama kuin äsken, eli on oikeutettu ja se voidaan antaa seuraava ikäkausitarkastuksen yhteydessä, eli ensimmäisen vuoden kuluessa ohjelma alusta. Voisin tietenkin antaa myöhemminkin, mutta tässä nyt ajatellaan, että kun tämä ensimmäisenä vuonna rokotetta kaikkialla on, niin se on tästä helpompi nyt saada tässä ensimmäisen vuoden kuluessa. Tästä oli sitten kysymys, että miksi tämmöinen lapsi saisi sen nyt ensimmäisen vuoden kuluessa, kun toisetkin lapset joutuvat odottamaan sitä tehostettaan nyt sitten vaikka 3 tai 4 vuotta riippuen, kuinka vanha nyt on. Ehkä tässä voisi sanoa, että jokainen on oikeutettu saamaan nyt ainakin yhden tehosteen tässä ensimmäisen vuoden aikana. Eli se varmasti on ihan oikein, että kun on omalla kustannuksella ostanut jo yhden, niin saa toisen nyt sitten tästä. Toinen, mitä paljon kysytään, on se, että jos on ollut lievä vesirokko, niin suojaako se varmasti vai kannattaisiko ottaa rokote? Ja tässä on nyt taas sitten suoraan yksi kysymys, eli lapsi on ehkä sairastanut vesirokko alle 1-vuotiaana tai joku on 3-vuotiaana. Onko merkitystä sillä, koska tauti on sairastettu, jos oireet ovat selkeästi olleet vesirokkoa? Niin tähän
se vastaus on ehkä, että jos oireet ovat selkeästi olleet vesirokkoa, niin silloin immuniteetti on kyllä hyvin todennäköinen. Et on totta, että jotkut lapset, jotka ovat sairastaneet vesirokon imeväisiässä, eli hyvin varhain, niin ovat voineet saada vesirokon myöhemmin uudelleen. Tällaisia tapauksia kyllä on. Mutta yleisesti, jos tauti on selvä, niin se immuniteetti on kyllä ehtinyt tulla tai on muodostunut. No entä jos on ollut vain 3 rakkulaa, on sairastanut sen, vaikka alle 1-vuotiaana on vain 3 rakkulaa, niin tässäkin se virus on se ainakin käynyt selkeästi iholla, eli varmaan sitä immuniteettia on tullut, mutta tosiaan 3 rakkulaa on aika vähän, eli kyllä tämmöisessä tilanteessa varmasti kannattaa rokottaa. Suojaa voi olla ilmankin, mutta ihan varmaa ei voi olla. No sitten, jos on ollut, tämä jatkuu tämä kysymys näin, että entäs jos ei ole ollutkaan rakkulaa, on ollut vain 2 tai 3 näppylää. Tässä edelleenkin, että jos on alle 1-vuotias, on erittäin lieve vesirokko, eikä edes ollenkaan vesirakkuloita, niin ei oikeastaan ole taetta elinikäistä immuniteetista, että silloin kannattaa rokottaa. Noin 5% lapsista sairastaa vesirokon hyvin lieväoireisena. Ja jos on selvä osoitus, että samaan aikaan esimerkiksi sisarruksilla on vesirokkoa, niin silloin voi ajatella, että se varmasti on vesirokkoa ja suoja riittää, jos lapsi on 1-vuotias tai vanhempi. Eli se lievä vesirokko, että se on tunnistettu vesirokoksi ja lapsi on 1-vuotias tai vanhempi, niin silloin se immuniteetti, sen voi pitää kyllä hyvin varmana. Mutta tosiaan näiden hyvin nuorten lasten hyvin lievät taudit, niin kannattaa rokottaa uudestaan, tai kannattaa rokottaa siis. No sitten jos lapsi ei käy koulua, vaan hänellä on niin sanottu kotikoulu, niin rokotukset todennäköisesti annetaan sitten neuvolassa tai omalla terveysasemalla joka tapauksessa, että niitä kannattaa sitten vanhempien sieltä pitäisi kysellä. Ja sitten on kysymyksiä tosiaan näistä lääkityksistä, jos on kova reuma lääkitys, voidaanko häntä rokottaa ja kuka tekee päätöksen, niin puolustuskykyä lamaavia hoitoja saa rokottamista päättää aina lääkäriä. Tosiaan tässäkin viitataan sinne verkkosivuille. No tässä oikeastaan on vielä kertausta. Nämä tärkeimmät asiat ehkä on tässä. Sen verran mä vielä sanon tässä kohtaa, että meillä on tulossa sinne vesirokko rokotesivujen alle, verkkosivuille, oma tämmöinen viestintämateriaalia sivu, jossa on muun muassa semmoinen visailu vanhemmille vesirokosta. Ja sitten siellä on pieniä semmoisia kuunneltavia pätkiä ja kirjoituksia ja sitten näitä infograafia ja kuvia, että sinne kannattaa tässä myös ohjata sitten vanhempia tai käydä itse siellä katsomassa. Se tulee sinne ensi viikon kuluessa. Ja tosiaan tämä esite on nyt myös sitten ihan näillä yleisimmillä Suomessa käytettävillä kielillä, eli on suomeksi ja ruotsiksi ja englanniksi ja venäjäksi, somaliksi, on se kurdiksi, arabiaksi, että näitä kannattaa myös ehdottomasti hyödyntää. Etenkin tummaihoisille vesirokkoarvet yleisesti on hyvin näkyviä. Eli se kannattaa ehkä tässä myös muistaa. Ja lisäksi on niin, että lämpimämmillä vyöhykkeillä vesirokko sairastetaan myöhemmin. Eli kun sinne neuvolaan tai kouluun on tullut vähän isompiakin lapsia, niin heillä voi olla tosiaan suuremmalla todennäköisellä on se vesirokko sairastamatta kuin suomalaislapsilla. Ja nyt me varmaan sitten otetaan niitä kysymyksiä.